Me katsotaan eri mahdollisuuksia. Ja tässä on Erik Verba-Viini. Hän näyttää mulle Taikahuilun ensimmäisen plakaatti, joka on erittäin arvokas. Hänellä on se alkuperäinen kappale. Verban kanssa hyvin paljon. Juu, me ollaan vanhaa ystäviä ja paljon reistu yhdessäkin, jopa siis maailman ympäri. Hänhän on tuossa on paksuuntunut vieläkin tästä ja harmaantunut. Mitenkä sä olet tähän Tanskaan tottunut? Minkälainen kieli Tanska on? Onko se kaunis kieli? Siis no ei tietenkin tanskalaisesta. Se on niin kuin äidinkieli. Hän on äidinkieli. Hänestä se on kaunis, mutta tanskan murteet on hyvin erilaisia. Ne on niin tavattoman erilaisia, että eihän toisiaan ymmärtäisikään. Mutta sä puhut tanskaa hyvin ja ymmärrät. Juu, ihan täysin. Mutta siinä on hyvin voimakas suomalainen painostus. Joo. Mä kirjoitan tanskassa melkein virheettömästi. Pyysin veljeltäsi Jaakolta, että jos olisi jotain semmoista, sähän kirjoitat mielelläsi, etkä puhu puhelimessa. Joo. Ja pyysin, että olisiko jotain semmoista kirjallista tekstiä. Ja hän sitten antoi yhden kirjeen, sanoi, että kun tämä on ainoa semmoinen, jossa ei ole hävyttömyyksiä, että tämän voi antaa. Mutta se on käsiala, se on mielenkiintoista. No siis kato, se on se frustraatti, estynyt arkkitehti. Tässä ihan selvä tapaus. Tämähän aivan tässä on tää niinku Aaloallun käsikirjoitus. Mitä näkyy? Tässä on siis, sitä täytyy ruveta arkkitehtiksi. Tästä näkyy ihan selvästi. Hän sanoi, että se saattaa olla joskus paljon suurempaakin. Ei, tää on kyllä normaali. Ei tää se riippuu, miten mä paipaan. Oi, tää mitään semmoista. Ei tää ainakaan ole. No joo. Ei ole paljon asiaa. Kaikki tuolla sanottu. No tää ei tää on. Tässä kyllä loppupuoli. Ei siellä kyllä. Kodin kauniin taivaassa Jeesuksen kanssa sain. En viihdy enää maailmassa, jossa ennen mä ilon sain. Oi Kanan maa, oi kaunis maa, se maa, jossa Jeesus on. Mihin Jumalan lapset pääsevät iäisesti olemaan. Kiittäkää Herraa, kiittäkää Herraa, kiittäkää, kiittäkää Herraa, että Jumalan lapset pääsevät hänen luonansa olemaan. Siellä loistaa päivä kirkkain, Se oli laulu Kaanaan maasta. Kaanaan maahan on semmoinen luvattu maa, luvattu paikka. Tämä Humlebæk taitaa sinulle elämän tässä vaiheessa olla semmoinen luvattu paikka. Niin, se on sellaista, en tarvitse kertomaan koita juttua, mitä mä talon sain tai ostin. Mutta tämä on semmoinen paikka, tämä on henkivakuutus. Ja sitten aikoina, kun lapset oli pieniä, niin tämä oli heille sen paikka, johon se voi kiintyä. Eihän heillä mitään muuta isänmaa tuntavaa kuin korkeintaan Tanskaan. Joo. Tanskaan, ja kun minä olin aina poissa, niin joku paikka tietysti sieltä ihmiset tapaisi. Täällä voi hyvin levätä. Täällä on ihan täysin hiljasta. Täällä on sellainen kissan käveleminen vaikuttaa hirveältä meteliltä. Että se on siis ei kuulu mitään. Ei mitään kuulu, saa rauhoittaa. Muistitko muuten tuon levytyksen, että olit tämän Kaanaanmaankin levyttänyt? En. Mä tosiaan sen, että jollakin tavalla nuon levytyksen, en tosiaan tiedä, mitä me on levytty. Kuuntelin tuota sun musiikkias aika paljon, niin mä tulin melkein herätykseen. Sulla on hyvin paljon uskonnollista musiikkia levytettynä. Onko se ollut tilausta vai onko siinä ollut jotain viehtymistä? Se on semmoinen, että tämmöinen, kun se vanha vähän pappis sukua isän puolta, niin totta kai se tuntuu tämmöinen, onhan se jollakin tavalla niin kuin naapuri-ammatti.
Että siis, että mä sanon, että laulaja on saarnaaja ja saarnaaja on näyttelijä, siis saarnaaja on laulaja. Mä sanon, että ne on hyvin lähellä toisia. Ei sitä voi mitään vakavaa musiikkia ei esittää, jos se on pikkusen huumoria mukana, ja mitään huumoria ei voi esittää, jos se mitään vakavaa mukana. Itse asiassa se on niin kuin papin ja tommosen ajanvietä tehtailijan välimuoto. Vaikuttaako muuten sen musiikin sanallinen sisältö, jos paljon laulaa jotain tietyn sisältöistä musiikkia, niin vaikuttaako se persoonaan millään tavalla? Ei se minuun vaikuta yhtään. Ei myöskään osat eivät vaikuta. Niitä on semmoisia ihmisiä, jotka ottavat siitä kiinni, jotka ruvevat niin kuin matkimaan omia operaosiaan ja ottamaan osaa siihen lauluun. Mitä se laulavat, oratoita ja muita. Ja ihan persoonasta. Mulla on siis etäisyys siihen. Kunnioitus enemmän asiaa kohta kuin osaanotto. Sä olet hyvin usein puhunut siitä, kuinka taiteilijat ovat itsekkäitä. Olitko sinä itse taiteilijana itsekäs? En. Mulla on suoraan sanoen, mä oon ollut liian vähän itsekäs. Mä oon jälkeenpäin. Mä oon aina liian vähän omaa asiaa. Mä oon ollut liian epäitsekäs. No johtuuko kenties sitten siitä, että sinua arvostetaan opettajana? Ilmeisesti opettajalla ei sovi itsekkyys. Niin, mä tiedän, mua aina arvostellaan myöskin tietenkin. Mutta se on siinä, että missä se on laulaja, kun rupeaa opettamaan. Hän siirtää tämä itse keskeisyytensä toiseen ihmiseen. Eihän opettaja voi olla itse keskeinen, jos ollaan hyvin opettaa. Monet kyllä ovat. Ja siinä se on just vaan se tuloksi, että jos kaikki lauluopettaminen lopettaisi maailmasta, niin laulun taso nousisi. Nimittäin on niin paljon huonoa opetusta verrattuna hyvään, että toisessa laulun paremmin, jos kaikki lauluopettajat lähdetään Siperiaan, niin laulun taso nousisi. Niin paljon on semmoista humpuukiopista. Se opettaja ajattelee itseään ja oppilaillaan tekee itsestään numeroa. Esimerkiksi mä inhoan sitä syvästi. Semmoinen, joka minun oppilaani kun niin ihanasti laulaa siellä Metropolitassa, laulaa siellä ja täällä. Niin, koska on hyvä laulaja. Nee. Ja se opettajan ansiota ole. Ja ehkä pikkusen. Just niin. Älä tuu liian nopeasti. Mitä ilvelyä tämä on? Nyt alkaa tanssiauta nyt Susanna Kulta. Suuri ajan toivo. Herra Kreivi, älkää halveksiko kiintymyksemme ilmaisua teitä kohtaan. Luovuttuanne oikeudesta, joka rakastavaisille merkitsi. Jos sitä kerran luovuin, niin mitä? Yhteen. Luovuttu oikeus ei ole... Anna tulla. Koetaan vielä kerran. Otetaan siitä, pysy tässä vaan. Otan se nyt mua vaan. Siis tää täytyy mennä yhtenä makkarana. Kuoron ja vitosta se kuoron viimeiset tahit. Mitä ilvelyä tämä on? Alkaa tanssiauta nyt Susanna Kulta. Herra Kreivi, älkää halveksiko kiintymyksemme ilmaisua teitä kohtaan. Luovuttuanne oikeudesta, joka rakastavaisille merkitsi. Luovuin, niin mitä sitten? Jalontekon ensimmäisen hedelmän me kaksi korjata saamme. On kaikki valmista jo häitämme varten. Nyt siis voitte hänelle, joka puhtautensa säilytti teidän armonne ansiosta, ojentaa tämän viattomuuden tunnusmerkin valkean hunnun. Tämä pirullinen juoni nyt näyteltävä on. Oi rakkaat ystävät, teidän elenne on kaunis. Minä en ole ansainnut tätä kiitosta lainkaan, sillä isäni oikeudesta näin luopumalla minä luonnolle taas oikeutensa annan. Oi terve, oi terve, oi terve! Mikä mies? Mikä teko? Ja minä lupaan, että vihkimisen suoritan. Pyydän vain odottamaan hiukan. Sillä tahdon koko linnani väen kanssa loistavin juhlamenoin ohjata teidät onneen. Martselinalle tarvitaan. Siis voitte mennä. Minkälainen on muuten laulajalla käytännön ja opetuksen suhde? Kuinka pian pitäisi lähteä vaan esiintymään? Mun toiveuneni on se, että mä oon siis laskenut siitä, että pitäisi aloittaa, niin sanotaan ihminen käy pitkän koulun. Toisen että se tekee yliopistot saakka, mikä oli suotavaa tai vastaavaa, siitä on hyötyä myöhemmin. Ja silloin on siinä 19.
Niin sitten pitäisi opiskella musiikkia ja tietenkin jo kouluaikana ja sitten laulua ja niin kuin valmistaa tämmöisessä merkein. Niin. 25 vuoden kuluttua, 24-vuotiaana. Enempää ei saa niin kuin enää opiskella. Sitten on mentävä töihin. Se niin kuin oppilasmaisena aloitteli johonkin, vähän konsertteja ja pikkuselkin teatteri semmoisena oppilaan pikkupalkalla. Ja siitä sitten se on noin 4 vuotta, 28 vuotta pitää osata hommat. Ja sitten lähdetään jo tekemään suuria tehtäviä ja sitten sitä laulamista jatketaan. Siitä 25 vuotta siis täysammattilaisena, 53-vuotiaana pitää paras lähteä eläkkeelle. 53, se on 53, aika joo. varhainen Niin eläkeikä. on. Onko Se laulaa muutama, se voi laulaa hyvinkin, se riippuu kokonaan kalkkeutumisesta. Näin olet kirjoittanut. Kuulijalla on oltava se mielikuva, että tuoltahan tulee ääntä ihan kuin Niilin mutaa. Ääni soi keskellä, alhaalla, ylhäällä, vapaasti, mutta keskitettynä. Koko komuutti soi pehmeästi, mutta metallikkaasti. Sen metallin on oltava kultaa, hopeaa tai terästä, muttei galvanoitua peltiä. Joo, kyllä mä samaa mieltä olen. Täytyy luoksaa lukea, tietenkin niitä on paljon lööperiä. Tuo kirja, että mä kirjoitin vain muutamassa päivässä. Sä toteat suomalaisista, olen kuullut Suomessa hyviä laulajia, jotka erinomaisesta osaamisestaan huolimatta ovat aivan sopimattomia estraadille. Ovat liikaa sisäänpäin kääntyneitä ja liian harmaita jullikoita. Onko tämä suomalaisessa esittävässä taiteessa noin yleensäkin semmoinen este ja harmi? Semmoinen aralle alueelle. Ei se ihan niin yleinen enää kuin se voisi Niin. olla, mutta on pikkusen liian yleinen jopa siellä yläpäässäkin. Niin. Siis toisaalta, että jos se olisi, että se pikkusen se, että meillä on liian monta hyvää laulajaa, jotka ovat liian harmaita. Joo. Että se vaan voisi harmittaa. Minkälainen muuten pitäisi olla tämmöinen laulajan yleissivistys? Mielellään aika kova lukeneisuus. Ja laulajalle ei tee pahaa, että lukee. Mä se siis esimerkiksi, jos joutuu lähtemään syystä oikeastaan aikaisin koulusta pois, niin silloin on pakko jatkaa lukujaan. Se on ihan välttämätöntä. Siis monihan joutuu lähtemään töihin ja muuta, mutta siinä on pakko tehdä iltatöitä ja opiskella kieliä, kirjallisuutta. Se on ihan välttämätöntä. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Oletko sinä koskaan yrittänyt jollain tavalla mitata, että mikä tietomäärä tai muu pitää olla hallussa silloin, kun... No kyllä se osapuolta, siis ammattimaisen opera- ja konstilaulajan tietomäärään, sillä kyllä siis se vastaa joka tausta siis tommosen syvästi oppineen tiedemiehen lukeneisuus. Siis siinä on semmoinen sivumäärä, että se vastaa se ihmistä, joka on enää kiinni kirjassa koko elämässä. Olet todennut seuraavasti. Musiikkiarvostelijat eivät ymmärrä, mistä on kyse, koska musiikin arvosteleminen on niin laaja alue, ettei sitä kukaan voi hallita. Siis laulamista on kyse. Juu, ja se on jossakin ollut. Sitä mä voin selittää, että muita taiteenhaluja, niissä on spesialisti hommissa. Nimittäin se on teatteriarvostelija. Teatteriarvostelija arvostelee vaan teatteria. Ehkä sivutyönä joskus balettia harvoin ja joskus kirjallisuutta harvoin. Mutta yleensä hänen alue on tämmöinen, jonka hän sitten osaa. Taidearvostaja, sen pitää taidehistoriaa plus modernia taidetta, siis maalaustaidetta, ehkä arkkitehtuuria, ehkä kuvaveista riittää. Mutta musiikallista pitää ymmärtää vanha musiikki, tosi vanha semmoinen partamusiikki 1405 tai 6, barokkimusiikki, viiniklassikot, romantikka ja niin poispäin, ihan moderneihin, ihan semmoisen tämmöisen musiikki. Plus instrumentit, huilu, viulu, cello, piano, harppu, kitara, huuliharppu ja laulu. Nyt lähdetään arvostaa. No niistä muista kumminkaan me ymmärrä mitään. Kyllä vähän varovasti. Laulu, sehän on sehän kaikki osaa. Mutta se onkin tästä instrumentta kaikkein monimutkaisin. Ja siinä minä, jos en vieläkään mä tiedä laulusta kamalan paljon, olisi hyvin varovainen laulaja arvostellessa. Siis lehteenkin ottaisi. Koska sieltä lukee tosiaan ihan uskomattomia juttuja. Toisinaan nimittäin arvostaja erehtyy antamaan hyviä neuvoja. Ihan päin seiniä. Siis jotka asiaa juuri päinvastoin, että kirjoittaisi noin ylipäästä, minkälaisen vaikutuksen tämä laulaja tai häneen teki. Se riittää. Se on subjektiivinen kuva ja se on musta ihan oikein.
Se lauloi kaunista ja se lauloi huonosti. Ja se oli vähän tylsä ohjelma. Aika oli hyvä laulu ja oli vähän huono rytmi ja semmoisia yleisasioita voi arvostella. Taikka oli hieno fraseeraus. Oletko havainnut, että jollekin olisi arvostelusta voinut tulla taakka? On. Niitä on ihmisiä. Mä olisin niin pitkään, en tässä viitsi mä nimiä mainita, että huono arvostelija voi siis pilata koko sen paikan taide-elämän, koska siinä luodaan arvostelun ja esittävän taiteen välillä yleensä tommoinen turha jännitys. Edelleenkin lehdistä sanasta miestä ja sarvesta härkää jälleen kerran. Itse olen todellinen laulun asiantuntija, yksi niitä harvoja Euroopassa. Hyvä. Tämä niinku jatkuu tuosta samasta teemasta, mutta riittäköön tämä. Koska sä viimeksi olet ollut jossain jyrissä? Kuukausi sitten. Atenassa. Joo, miten on mahdollista hyvällekin asiantuntijalle istua jyrissä ja pistää järjestykseen? Niin hyvälle asiantuntija kuin minä olen. Niin, se on mahdollista. No. Tämä vaikuttaa hurta itsekehulta, mutta tämä on totta. Niin. Siis mä olen huomattaa matemaattiset osoitteet. Mun pistemääräni arvostelun näistä lauloista, jotka mä antoin vuosien mittaan, niin on pitänyt paikkansa 100%. Siis kaikki ne, joilla mä antoin hyviä pisteitä, ne on kaikki pärjänneet laulajina. Siis mun arviointi vuodesta 59, mitä nyt on, siis 26 vuotta, pitää paikkansa kokonaan. Silloin ei voi olla ihan. Sanoppa, mistä johtuu? Meiltähän nyt on tullut paljon hyviä laulajia ja sitten kapellimestareita. Mistä ja aina kysytään, vastaus yksi, että meillä on hyvä opetus, sitten meillä on hyviä treenausmahdollisuuksia. Meillä on intensiivinen opetus ja sitten meilläkin kapellimestari pääsee heti jonnekin töihin huitamaan. Niin. Täällä on mitään 7 orkesteria ja täällä Suomessa yli 100. Niin. Ja laulajat pääsevät muun Suomessakin maaseutuoperoihin ja akatemiisiin ja maastokonservatoihin. Se on hyvä lauluopetus. Ja suomen kieli on edullinen, laulukieli aika edullinen. Siinä on kyllä muttia. Växer och växer, jag tror jag får gå i hjärträdets rötter, det rycker och slår. I sorgen är nattsvarta rosor. Täällä Tanskassa on paljon kulttuuria rakennettu oluesta saaduilla voitoilla ja juustosta. Tämähän on juustosta. Ne molemmat tuottaa suunnalta voittoa, niin. Jota kanssa ei tiedä. Juusto on erittäin hyvä afääri. Tämä on siis sama Jensenin perheen Juusto Jensenin alkama tämä Louisiana. Siis nimi on Louise, rouva Jensenin nimestä, isoäiti vai miten se on.
Siitä tulee tämä nimi. Joo. Täällä Tanskassa on hyvin paljon tämmöistä yksityistä rahaa kulttuurin piirissä. On, sitä pannaan kiinni, nimittäin se on yllättävää. Me joutuu vähän pikkusen istumaan se komiteassa. Huomaa, että siellä on semmoista yllättävästi yksityisrahaa, että ihmiset pistää hyvää hyvyyttää. Mikäs ilmiö se on tämmöinen kuin Victor B. Andersens Machine Fabrique? No tämä on semmoinen, tämä on konetehtailijän, miten mä se harrastus antaa ylimääräisiä rahoja tämmöiseen kulttuurijulkaisuun, jossa tämmöisen ravintolan omistajan kanssa. Siinä on semmoisia huomattavia pamppuja vetämässä. Siinä on professori Asmussen, joka on persiankielen professori täällä vetämässä sitä. Ja se on semmoinen, miten mä sen, ei mikään pilajulkaisu, mutta siinä pikkusen pannaan niinku vakavia sieltä noin tuosta vähän nurkalta ja päinvastoin. Missäs mielessä Kim Borg on täällä? No se on kunnia. No, se on tykätty hänestä pitkään aikaa kuulkaa yhtään mitään, että se on haudattu tulee opettavaa ihmisiä häviää niin kuin julkisuudesta. Semmoinen pukelle pantu laulaja, niin missään se, vieläkö se elää, kysytään. Ja sitten on tykätty, tehdään sitä kuvasarjaa. Tässä on tämmöinen kuva, jossa on kaksi isoa nenää vastakkain. Joo, se Paavi, joo. Siitä on toinen kuva, se on jonnekin, se kaksi isoa nenää. Ja tässä on siinä on harvinainen kuva, että missään koskaan julkaistu on Metropolitan-oopperasta täällä otettu kuva. Se on aika hyvä. Tenklaat. Joo. Siinä on säkeä kirkkaat silmät, niin seuraa ja juokaa vaan vettä. Mikä tämä oli tämä Paavin luona käynti? No se oli semmoinen, mä ihmettelin sitä vieläkin, kun en ole katolilainen. Se oli siis semmoinen yksityiskonsertti. Niin. Ja sehän televisoitiin ympäri maailmaa. Ja siellä istui kaikki nämä kardinaalit jonossa ja muuta. Vieläkään tiedä missä syystä, mutta siinä tilattiin solistiksi tähän konserttiin. Mutta oli kyllä se elämys. Mitä sä lauloit siellä? Ja se on se Händelin soolokantaati. Ja me pelottiin niin kamalasti. Se on selvä. Mutta Paavi on tämä vanha Johannes, mikä numero, 23. Paulus. Niin käveli sitten paikalleen siinä ja löi tahtia jalallaan koko ajan, kun Horsi soitti vähän pieleen siinä. Paavi löi tahtia jalallaan. Millä perusteella sinä olisit vaatimassa sitä, että oopperatalo pitäisi nyt nopeasti saada? Perusvaatimuksessa sitä paljon monta vuotta, siis se talosta kiinni oli, vaan sitä ensin yksi, että siinä on kokoista kulttuurihaarasta, ei vaan musiikihaarasta, vaan kokoista isosta kulttuurihaarasta kysymys, joka on erittäin tärkeä nimenomaan koko kansalle osuvaa. Suomi on kulttuurimaa, se kuuluu kerta kaikkiaan meidän velvollisuuksiimme. Ja se on ihan varmasti aina täynnä, tämä talo. Plus toinen on tietenkin se, että moni mestariteos jää Suomen kanssa kokonaan kuulematta ja näkemättä. Niin. Koska ei voida esittää Boulevard, ei eikä Savonlinnassa liioin. Se on ihan samalta, että lähdetään tietysti, pannaan Shakespeare pois. Ei sitä ole olemassakaan. Se on ihan niin kuin kirjoja poltettu roviolla. Se on sama ilmiö. Että se on jotkut suuret kirjailijat, että ei Strindbergia ja Molière ja tommosia ole olemassakaan. Ja kuka se on Shakespeare? Sinä jossain vaiheessa arvostelit Savonlinnan oopperajuhlia suuruuden hulluudesta ja noin poispäin. Niin ja vieläkin. Viime kesänä sait tämän oopperajuhlien tunnustuksen. Nimenomaan siitä arvostelimista. Herra tasavallan presidentti, rouva Koivisto, arvoisat kutsuvieraat. Savonlinnan oopperajuhlilla on ollut tapana jo muutaman vuoden ajan muistaa juhliemme hyväksi ansiokkaasti työtä tehneitä henkilöitä. Tänä iltana onnistuneen maailman kantaesityksen jälkeen meillä on jälleen ilo osoittaa kunnioitusta ja kiitollisuutta kahdelle henkilölle, joiden työ on vuosien aikana koitunut Savonlinnan oopperajuhlien kansainväliseen tasoon kehittämisessä, rakennukseksi ja menestykseksi. Nämä henkilöt ovat professori Kim Borg ja talousneuvos Heikki Jarkko. Haluan tässä yhteydessä lyhyesti kertoa heidän työnsä vaiheesta oopperajuhlien hyväksi. Professori Kim Borg tuli oopperajuhlien kuvioihin mukaan jo heti juhlien toisen tulemisen jälkeen, eli vuonna 1967. Myöhemmin Kim Borg antoi sitten juhlien tulevaisuudesta myös
usein hyvinkin tulenkatkuisia arvosteluja, kritiikkiä, jolla kuitenkin oli juhlien myöhempään tulevaisuuteen aivan ratkaiseva merkitys. Pyydän Savonlinnan oopperajuhlien puolesta esittää professori Kim Borille kunnioittavan kiitoksemme ja ojentaa tämän meidän korkeimman kunnianosoituksemme Olavinlinnan nuottiavaimen tunnustukseksi oopperajuhlien hyväksi tekemästä työstä. Kiitos. Siis se laulajan ammatti, se on sellainen episodi. Meidän pitää alusta pitää, että se on sellainen episodi ihmisen elämässä. Se on luonnollinen. Se tulee yleensä aika myöhään käytössä syystä ja loppuu aika aikaisin. Ja sen takia se voi pitää vain episodina. Se on niin kuin joku koulunkäynti tai joku opiskeluaika. Ja opiskeluhan se on koko ajan, niin kuin se ammatin oikein oppii, nyt oikein kunnolla, niin sitten onko jo pukelle pantava. No elämiseen ensin täytyy uskaltaa elää. Siis täytyy uskaltaa elää ja täytyy pikkusen riskeerata. Ei ihminen voi elää, jos ei pikkusen ota riskejä. Semmoinen jälituinen varovaisuus kaikissa asioissa, niin sitä tulee tavattoman tylsää elämää. Siis elämän pitää saada rikkaaksi. Me ei tarvita ulkonaisia suhteita, vaan se pitää saada siihen sisältämään paljon. Sitten on yksi hyvä juttu, joka auttaa tavattomasti, että ajattelee vähän muitakin kuin itteensä.